Eikä jännitä. Arvaa. Mennään kato rauhassa. Yeah.
johonkin ihan koukkuun, niin saadaan. Joo. Oi vitsi, kiitos. Tää ei on vitsi. Kyllä. Oi hermetti. Tää on hyvä homma. Mä nauroin tota, no, niin koko sen niin kuin ensimmäisen pari kierrosta tossa vaan niin kuin täysillä. Joo, siis sillain se menee. Ja sitten itseäkin vaan naurattaa. Että kun... Jep. Ja sitten tää on jotenkin niin kuin tosi hyvä rataa tän tehoiselle autolle, että tää just niin kuin riittää. Joo, niin se huomas tossa, että niin kuin tosi nätisti jaksaa mennä. Joo, ja sitten kun ei viitti ihan, kun ei ole kaaria eikä mitään, niin ei viitti ihan pöllönä vetää. Niin, että pakko vähän niin kuin, tiedätkö, varmistella. Ja tästä... Ai vitsi, tää on aivan sairasta, mutta todella, tää on, niin kuin, tää on parasta. Tää on hauska. Joo. Se on aika hyvä, siinä on vääntöä niin pirusti. No, tuntuu olevan tässäkin. Miettii, tää on niinku ihan, tässä ei ole mitään viritysosaa tässä. Kaikki on vakio-osia. Oi jumalauta. Eikö mene ihan kivasti? Mene. Mieti minkälainen roskapönttö tää on. No sitä mä sanoin jätkelle, että vittu... Sieltä pihalle. Ei. Ei pirä. Mä sanoin jätkelle, että vittu jos mä tähän kytiin lähden, niin mulla on oma projekti kautta pihassa. Niin, no. Sinne herkästi käy. Tää on aika mukavaa homma. On, on. Ei sitä mihinkään pääse. Suuri kiitos. Ei mitään, mukava kuin lähi. Onko tota noin hanskaa, jos lähdetään reittaamaan? Joo, on mulla jossain. Tossa ainakin yhden.